Morjesta taas kaikille, se on Elkku täällä ja nyt me tehdään jälleen Grovista video. Ja mä oon tällä hetkellä tämmöisessä laivamaassa. Ja jos joku tietää tämän maan ja ei oo ikinä käynyt täällä, niin menkää tästä ja sitten hypätkää tonne. Joo, niin mä menen pyytämään Tradeen jotain tyyppiä esiin. Niin nyt mennään. Ja älkää ihmetelkö, jos mä puhun tässä vähän aikaa, kun mä yritän saada jotain Tradea. Eli yleensä kaikki tämmösiä noobeja tämmösiä. Joo. Mä nyt luovi Tradea, mutta se voi olla vähän noobi, mutta katsotaan mitä se pistää meille. Tradea. Mitäs tää joo. Eli niin mä tahdon jonkun maskin, eli niin tommosen viikatteen mä tahdon. Joo, eli mä pyydän edelleen maskia. No ei se näköjään tullutkaan. Mä pyydän tätä jätkää, ketä menee kouluun. No voi Jeesus, kun nää ei ketään taho tulla. No pysähdyn. Yleensä nää jätkät ei halua tulla. Ei ne on niin huonoja. No ei. Se meni tänne. Nyt ei tuu varmaan. No, ei mua kiinnosta. Odota. Joo, eli niin. Maskia tahdon. Eli ei ketään voida siipiä tommosia, no. No. Miksi tää jätkä ei jaksa enää? Noin, nyt järjestän näin. Joopa joo. Joopa joo.
Joo, elikkä sitä video on ehkä tässä. Niin me nähdään seuraavassa videossa. Moikka moi!